Niin, johtuu siinä turpassa, kato nyt. On laskenut paljon, se on ei pysty, kunnostakin pysty kun käden Joo, se on hankala. Sit saatte nähdistää hei! Painettavaa! Ota tietää vaan. Nyt ei enää Sakke. Rahinalla. Jatka vielä. Nyt on väärinpäin. Siihen lähelle kun päästään, niin siitä tapellaan sit Sakke. Ota pila pois. Eteen. Anna mennä vaan. Eteen ja yli. Saat eteen ja yli. Minuutti. Vasta kuin. Sitten on takaisin se joikkuu käden! 30 sekkaa! Sakke pöytää! Kokeile noissa kun kädet joittuu! Joi! Voimin perä! Sinne vaan! Jätä! Oma kilo! 10! Vielä yksi! Ylös alas! Mikä pistää? Perästään kolmas ja viimeinen erä. Sit vaisko vaan! Anna mennä! Vasta kintuille kun lyö. Oma eteen! Ota oma eteen Sakke! Sakke minuutti jäljellä! Minuutti jaksaa painaa! Minuutti! Nyt pidetään! Sakke niin tappele se mikä minuutti nyt! Sakke nyt vedetään! Lähinnä päälle! Lähinnä! Sakke!
Ja tämän ottelun voittajaksi kaikin tuomariäänin punaisen kulman voittajaksi.